Tervetuloa kuuntelemaan Sanelupurku-podcastia. Se tulee melkein stereona. Niin. Jep. Koska nyt on kesä ja kaikilla on hauskaa, mekin halutaan, että meillä on hauskaa. Riittää se niin kuin vakavia asioiden äärellä vellominen. Huumori on paras työkalu tähän. Linnanmäkisen sano, nauru pidentää ikää, mutta silti se ei olisi ikinä semmoinen, mitä mä valitsisin ennen jotain oikeaa lääkettä tai reseptiä, mutta silti nauru on kyllä ihan kiva. On se silti tärkeä. Niin, se on tärkeä. Siis huumori oikeasti on kyllä semmoinen lääke, että tai jos ihminen menettää huumorin ja semmoisen pilkkeen silmäkulmassa, niin sit niinku pieni osa sielusta on kadonnut ja kuollut. Se on totta. Jos sä tunsit nyt semmoisen, tiedätkö, piston sydämessä, tai siellä paikassa, missä pitäisi sydän olla, niin kummalla puolella se oli. Stop, get some help, jep. Alright, Christian. Meillä on Sanelupurku. Doge on kerännyt meille läjän tämmöisiä hassun hauskoja vitsikkäitä meemejä internetistä, mihin me saadaan nyt reagoida. Onko se valmis? Meme Dog, let's go. Meme Dog. Me ei tiedä, mitä täältä tulee vastaan. Meillä on tämmöinen 8-balli, mitä me pyöritellään ja sitten aina painetaan seuraavaa ja katsotaan, mitä täältä tulee vastaan. Katsotaan, ollaanko me niinku yhtään samalla aallonpituudella kuin näiden meemien tekijät. Nämä on siis niin kuin copyrightattu nyt jollekin internetille. Internet ylipäätänsä, TM, Watermark, kaikki semmoinen disclaimattu nyt on. Ei omisteta tätä, me vaan nauretaan näille ja reagoidaan. Tai sitten ei, ehkä nämä ihan surkeita. Ei, ne voi olla ihan surkeita. Sitten vähän voidaan koittaa avaa sitä, että jos me niin kuin, saadaan se vitsi purettua auki, mutta se olisi semmoinen, tiedätkö, siis ihan maallikoille välttämättä avautuva. Tietää, että on todella hyvä huumori, jos selittää auki vitsin. Niin se on niinku hyvä lähtökohta. Let's have some fun. Nyt lähtökohta, kun sanot tolleen, niin se ei ole kyllä hyvä pitchi millekään videolle. Että hei, tehdään semmoinen video, että selitetään vitsit auki. Joo. Eikö se ole sun lempiosuja vitsikirjasta, että sä voit selaa sinne vitsikirjan vikoille sivulle, selitetään vitsi auki. Sitä pikkukalle tarkoitti, kun sä sanoit, että Niin, semmoinen index-luettelo sieltä lopusta. Jep. Sanelua välineedelle. Sanelun purkajina Ossi. Joo, se on Christian, mutta Nicole. Christian. Liike on lääke. Ja joskus ehkä Jere. Numeroin ei juuri nyt saada yhteyttä. Uutisia, vieraita ja välillä jopa lääketiedettä. Ja sitä itseä. Mutta ei edelleenkään lääketieteellistä neuvonantoa. Jätkät, hei hommaseissa on 18 haluttomatonta ulos. Joo, okei. Ihan just. Joo, ei ollut puhuilla. Sanelun purku podcast. Tarjo terveydestä. Kaikille kefu, litku ja rockimeininki. Psst, hei. Jos olette nauttinut Sanelun purusta, niin laittakaa tiliseurantaa. Näin, että missä on uusia jaksoja ja se mahdollistaa jatkoonkin lisää upeita vieraita. Kiitos kun kuuntelette. Alright, mutta shall we hit it? Let's hit it. Let's have some fun. Eli medical memes provided by Sanelupurku Doge internetin syövereistä. Yes. Alright, numero uno. Ensimmäinen. Yep. US surgeon says loneliness is as dangerous as smoking 15 cigarettes a day. What if someone is lonely and smoking as well? Asking for a friend. Onko tässä kanssa syy-seuraussuhde, että onko se semmoinen, että jos on yksinäisempi, niin keskimäärin polttaa enemmän? En ole tullut mieleen, vai onko se enemmänkin, että sosiaaliset ihmiset polttaa? Niin se on varmaan tosi kulttuurisidonnaista. Esimerkiksi Aasiassa poltetaan varmaan nykyään niin kuin paljon enemmän, huomattavasti enemmän kuin länsimaissa. Länsimaissa on vähentynyt tosi paljon, mutta se pistää silmää kaikissa eteläkorealaisissa sarjoissa leffoissakin, että ne on aina kessuttelemassa. Mutta Suomessa on kyllä vähentynyt tosi paljon se on merkittävästi tupakan näkyvyys. Kyllä sitä vielä edelleen on varmaan niin kuin tilastollisesti merkittäviä määriä, mutta niin, ja se on valitettavasti korvautunut myös muilla tuotteilla. Mutta toi on kyllä, mä allekirjoitan toi niin kuin, että loneliness on kyllä, se on kans ihminen on lauma-eläin. Ja yksinäisyys on iso juttu. Mä en nyt tiedä, onko tämä nyt tämä on ollut hauska. Tämä oli heti silleen, että feels, silleen yksinäisyys on huono juttu ja se on iso ongelma myös Suomessa nuorilla ja vanhoilla. Jep. Nick, get some help. Find some friends. Stop smoking. Niin stop smoking. Find or at least have a friend to smoke with. Jep. Vai miten päin se meni? Negative and positive creates. They cancel each other out. Jep. Niin, 2 negatiivista, niin totta. All right. Seuraava, numero 2. My wife is going into labor. What should I do? Is this her first child? No, this is her husband. Funny. Toi äijä ilme tuossa. Se on hyvä smirkki. Faijavitsi. Hän on ihan valmis kyllä, että on hyvä faijavitsi, tai sitten se on ihan valmis tämä teettävä. Mutta siis samaan aikaan mun mielestä tähän vastaukseen sopisi aika hyvin se, että yes, I am the man child of the family. Jep. Mä oon aika varma, että tämän vitsin on joku kyllä kertonut jossain. Jep, ihan varmasti. Että puolensa vaan pyörittää silmiä. Is this her first child? No, this is her husband calling.
All right. 2/5. 2/5. Joo. Mitäs sulla olisi seuraavaksi? Lasagna or endocard? Okei, Venäjä. Okei, tää on ihan testävä. Venäjä. Wait a minute. Se on kyllä siis nyt niinku, ei asiaan perehtyneille. Endokardiitti näyttää kyllä kieltämättä vähän lasagnelle. Miten niinku asia on ei perehtyneille? Mun mielestä, en mä tiedä, ollaanko mekään kyllä perehdytty tähän sen tarkemmin, mutta pakko sanoa, että nämä kaikki näyttää mun italialaisiin silmiin lasagnelta. Sä oot itse asiassa niinku tupla-asiantuntija nyt. Mä sanoisin, että nämä vasemmanpuoliset on endokardiitti. Ei kyllä tuo kolmas kuva oikealta on endokardiitti ehkä. Se on ainakin sydämeltä näyttää. Onko tässä, oikein ylhäällä mä sanoin, että on lasagne. Se on lasagne, sitten toinen ylhäältä myös. Lasagne. Ja sitten ehkä oikein niin vasen toisiksi alin, onko se? Se on ehkä lasagne. Se on lasagne. Ja sit, olisiko oikea alin? Ehkä oikea alin. Siitä en ole ihan varma myöskään. No mutta anyway, se ei ollut se pointti tässä. Fidi. Vitsi, mutta joo. Tämä on aika hyvä. All right. Niin. Toistaiseksi paremmasta päästä. Endokardiitti ei ole vitsi. Se ei ole vitsi. Lasagnea. Eli no siis, ja sä saat sen syömällä paljon lasagnea. Ehkä, et sä kyllä saa sitä. Sopivassa määrin. Kaikkia kohtuudella. Niin, Isoäidin lasagne. Okei, tässä on jonkinlainen viesti Späkiltä. Pray for my bro. Sieltä tulee viesti. Bro, I have diabetes type 1. Ja kaveri kirjoittaa vastaukseksi 1. Okei, tää oli aika hyvä. Type 1. Mä haluaisin tietää, mitä tuo repla tuolla on tulos. Onko tässä part 2, että missä Späk vastaa? Type 1. You son of a... Obviously, I'll type What else? Ihan hassu. Okay, do we have a doctor here? Yes, I'm a doctor. What's your speciality? I'm doctor in mathematics. My friend is dying. -1. Tuo on vähän saman taso. -1. Joo. -1. Ei vitsi. Tuosta on varmaan aika monta eri versioa kanssa lentokoneesta. Silleen, is there a doctor on board? Sitten silleen, yes, I'm a medical doctor. Sitten joku on silleen, no. I need to get my master's degree written, my thesis. I have 4 hours. Is there a doctor of philosophy here? Sitten sieltä nousee joku silleen, että I gotcha. Sitten ne tekee yhdessä se joku opinnäytetyön valmiiksi sen lennon aikana. Aivan. Se olikin toisinpäin. Nyt oli tämmöinen doctor emergency. Not medical. Tuo on tommoinen semi-nihilistinen asetelma tuohon, että voi. If he dies, he dies. Niin. -1. -1. Kylmän analyyttinen. Kylmä analyyttinen. Jep. 2/5. Okei, tässä seuraavaksi Tommi Jerry ilme. Bone, _ has a tiny depression on it. Scientists naming it. Lateral medial supralesser tuberculol tensor fascialata. Siis, mä en tiedä, onko tämä niinku hauskaa. Tämä vaan herättää semmoista, että se vanhaa kauhukuvia siitä, kun anatomia ekan kerran opiskelin, niin se kyllä tuntui just tuolta. Kaikilla muodoilla, urilla, uurteilla, haaroilla, haarojen kokonaisuuksilla, niiden serkuilla, kälyillä ja langoilla. Kaikilla oli, tiedätkö, joku tommonen nimi. Siis mä edelleen odotan, että mistä tulee se part 2. Missä on se vitsi? There is no joke. Niin, that's not a joke. Ilme on huikea toi Virne, mutta mun mielestä tämä meemi on niinku 1/5. Jep. Se kyllä, se onneksi avautuu se nimeämisskeema vähän siinä, kun sit sä opit niitä, että sä huomaat, että noi kaikki vaan ikään kuin kuvailee, että kummalla puolella ja minkä näköinen. Lähempi, kaukaisempi ja just näin. Niin. Mutta toi ei ole kyllä mikään semmoista tunnista, toi ei ole mikään oikea. Toi ei ole mikään oikea anatominen rakenne. Tensor fasciolata on oikea, mutta lateral medial supralesser tubercle. Se on niinku sivulla oleva, keskellä oleva, yläalempi tubercle on semmoinen niinku protruusio tai joku muoto, ja sitten tensor fasciolata. Se on reiden sivussa Sale joku oleva. Tietää, että tämä on olemassa. Mutta tämä on Sale. Ei kovin oleellinen. Niin, näin. Itse asiassa. Okay, treatment for headache, depression. No joo, niin tuossa. Depression, insomnia and stress. Hey, clearly works. Look at the face. Onko siinä niinku fat stacks of money? Fat stacks of money. Näköjään se auttaa for headaches, depression, insomnia and stress. Oh. Suomessa ehkä niin relevant, tai no niin, tämä ylittää ehkä nyt lääketieteen rajat, mutta kyllähän me tietää, että
kliseinen sanotaan, että raha ei tuo onnea tai rahalla ei voi ostaa onnea, mutta kyllä se ainakin helpottaa silleen. Kyllä se helpottaa huomattavasti tiettyjä asioita ja myös varmasti tiettyjä terveydentiloja. Se on silleen, olisi väärin sanoa, että sillä ei ole mitään väliä, koska että jos sä pystyt ostamaan terveellistä ruokaa ja ei ole tarvii olla 5 eri duunipaikassa ja ehtii nukkuu, kun ei ole koko ajan töissä, niin kyllä se varmaan terveyttäkin ostaa. Ressaa siitä ja se stressin määrissä. Just näin. Yöttömiä öitä. Putting on a glove alone menee ykkösellä in front of other doctors. Miten niin in front of other doctors? It's in front of patients usually. Tämä on siis tämä on niinku 100% accurate. Mä muistan, että Jerellä oli tästä aivan huikea tarina. Mä luulen, että se on joku alkupään jaksoista just tästä ensimmäisiä kertoja tikkaamassa. Ja mä olin fyysisesti paikan päällä siinä. Se oli joku mä rupesin hikoilemaan jo Jeren puolesta. Siis niitä meni monta. Ei. Jossain Antarktiksella pingviinit kuoli jo. Jäälautat suli, kun kuului niin paljon kumia. Voi. Ja aikaa. Mutta toi on siis pahin tunne. Niin. Mä en siis tajua, miten se tuleekaan. Sitten tulee se oikein se, tiedätkö, paineen ja sen suorituspaineen niin kuin manifestaatio kumihanskojen kanssa on niin kuin uskomaton. Se on. Kuinka monet kumihanskat mä oon laittanut käteen silti käy tuolla tavalla? Varmaan aika monta. Ja sitten se pahin on, että sit kun sä et saa sitä ekaa, sä rupeat hikoa entistä enemmän, tai sitten sulla on vähän kiire, ja se on ollut vielä käsidesi, joka ei ole ihan 100% kuivahtanut, niin ei lähde, ei mene ykkösellä. Pitäisikö tämä kumi näyttää niin kuin rohkaisevana niin kuin materiaalina tuossa jossain kesäkumibiisi on yhteydestä jossain, tiedätkö yläasteella. Silleen, että sweat not, it happens to all of us. Jep. Nice. Okei. Tässä on mikroskooppi. This is what sand looks like under a microscope. Tässä on siis mikroskooppi. Tämä on kyllä kättäpolvea. Slap like now. Faija-vitsi kautta 5. Jep. Mikroskoopissa ei ole mitään hauskaa. Mä oon silleen vähän Anakin Skywalker, että I hate sand as well. Niin. I hate sand. Okei. Mä en ehtinyt vielä lukea edes tätä, mutta ilmeet on huikeat. Numero 29. You look depressed. Thanks. It's the depression. Ouch. Toi ilme. Toi. Toi, tiedätkö, kun sä tuut aamuvuorosta ja sitten joku kysyy, sä näytät väsyneeltä, sitten silleen thanks. Se on se väsy, joka tuntuu niin vähän sama. Niin. Sitä voisi vaihtaa melkein noin kaikki vaan silleen, että happy birthday bro, thanks bro. Take care bro, you too bro. Drive safe, you too mate. Rough day. Niin, tep. Onko se accurate? Niin. You look depressed, thanks, it's the depression. Toi viet sun thanks. Thanks. Tom Hanks, eli thanks. Yep, komplimentti. Okay. So how long has this been bothering you? Quite some time, Doc. Since when roughly? Oh, quite a while now. Okay, when did you first notice it? A while back, I guess. Like weeks or months. Oh no, not that long. Yep. Siis tää on niinku naulan kantaa. Tää on vaan niinku, et se oli hauskaa, kunnes se ei ole hauskaa, koska sulla menee joku toinen vastaanotto tähän, että oliko se päiviä, viikkoja, kuukausia, vuosia. Ei se nyt vuosia! Ja sit sä oot silleen, no kauan sit mä yritän vähän haarukoida tässä. Ei se jonkin aikaa. On se nyt kestänyt. Mut siis tää on kyllä, tää varmaan osuu kyllä kaikille kotiin ainakin, jotka on vastaanottotyötä tehnyt. Tai päivystystyötä. Tai jossain, missä pitäisi niinku just haarukoida se aikaikkuna. Jep. Viimeksi tänään. Tai ylipäätänsä mitä tässä. Niin, itse asiassa tänään viimeksi. Joo. Mutta on kyllä. Siis on tässä sellainen, että tämä niinku sattuu vähän. Tai rupeaa niinku huomaa, että niinku Son of a Joe Pesci. Okay. 2050. How does it look, Doc? Yeah, 1 second. 1 second, bro. ChatGPT. Loading. 1 second. Ei, mä en halunnut heittää meidän ammattikuntaa bussin alle. Näin ei tapahdu. Mutta joskus saatetaan kysyä kyllä Googlelta. Tai nykypäivänä apua myös kielimalleilta, mutta
toivon, että se ei ole 20-50, sitten että se kielenkäyttö vielä tuolla, 1 second bro. Niin, ja sitten, että se on edelleen ChatGPT 2050, niin. Jota käytettäisiin. Ei se kyllä ole. Mutta mun mielestä toi muutenkin on, toi AIn käyttö, niin omalla tavalla mä olisin ainakin mieluummin menisi asiantuntijalle, joka käyttää päätään ja vielä lisäksi kielimalleja apuna. Se on vähän niin kuin, että sanoisin, että mä haluan mennä lääkärille, joka ei käytä terveysporttia, koska se muistaa kaiken ulkoa. Sitten se, että Meidän pankin ylpeys on se, että me emme käytä taskulaskimia. Me laskemme helmitauluilla, niin kuin aidon kunnon pankkiirin kuuluu laskea. Joku muistaa kyllä, että paljon sulla on Tervetuloa Danske Bankkiin. Not sponsored by. Ei mitään. Paitsi, että meillä on SP-logo, niin pitäisikö se, no ei puhuta siitä, mutta yhteistyökuviot on vielä sovittamissa. Totta. Mutta siis se on kyllä totta, että eihän niinku työkalus itsessään mitään vikaa ole. Se on ehkä se vaan, että kuinka paljon ja miten sitä käyttää. Mutta sitten toisaalta 2050, niin se, että radiologi katsoisi kuvia itse ilman AIta, niin mun mielestä aika epätodennäköistä. Kyllä se on aika, se on semmoinen asia, mikä on varmastikin enemmän tekoälyn hallinnassa se homma jatkossa. Toivottavasti, kun se kehittyy, mutta radiologit varmasti keksii muuta hommaa. Se, mikä tässä on realistista, niin niillä on vielä silloin 24 tuuman Full HD-näytöt sairaalassa, koska niihin ei investoida. Ja varmaan joku Canonin printeri siellä kulmassa. Ei toimi. Mutta radiologeilla on kyllä välillä ihan hyvät ruudut. No niillä on kyllä. Nyt pitää sanoa, että niillä on kyllä ihan 6K. Mutta niillä ehkä saakin olla. Ne hoitaa meidän kaikkien kuvan tunnistamisen vielä. Tässä on niinku meitsi. Tämä on vähän niin kuin back to med school. Okay. Attending lessons, taking notes, study, fuck no, please God. Hävettää myöntää, mutta saatan olla. Toi olo on ainakin tullut. Olleeni tässä. Niitä on tuttu kyllä tunne. Niin mä näytit vähän tutulta. Hyvä liikkuvuus, Ossi. Hyvin nousi jalka tonne 4. portaalle. Niin siis kiva, että sä lähdit posin kautta. Et liikkuvuus hyvä, toteutus ei niin hyvä. Niin. What's up with the red cap? Niin. Ei katsota, mitä siellä on. Toivottavasti siinä edes ei lue semmoinen tuttu fraasi, mikä on Make Turku capital again. Niin, esimerkiksi Make Turku capital. Turkulaiset, yeah! When an engineer goes to medical school. On toi kyllä. Touché. Ja sitten kun sä yritit siinä 3D-ohjelman anatomian kurssilla opetella myös kaikki suonet, niin olisi se vähän mukavempaa, että ne olisi vähän niin kuin toi kaapelimanagement ollut vähän parempi, että ne olisi vierekkäin ja värikoodattu. Tämä siis kyllä asia ytimeen, koska siis tuossa on niinku aika hyvä representaatio siitä, että sitten kun sä niinku ensimmäistä kertaa katot näitä, tiedätkö vähän tabula rasana, että mikä suoni tämä on ja mikä haara ja minkä värinen, voin kuvitella sellainen ennen aikaa, kun on jostain kadavereilta, eli siis niinku jo menehtyneet ihmiset katsonut näitä, kun niissä on noita värikoodauksia. Niin, no kaikki punertavaa ish. Niin, ja kaikki näyttää vaan, tiedätkö kellertaa onko se hermoa vai punaista niin verisuonta, että kaikki on punertavaa. Niin on toi on kyllä aikamoinen, en vieläkään sano, että mä pystyisin nimeämään tuosta, kun on ehkä isoimmat jutut tai se oleellisimmat jutut, mutta se hirvittää silloin, kun sulle sitä kontekstia, sä et niinku ihan silleen muista. Sitten jossain asioissa semmoinen niinku pieni suoni on jostain syystä kriittinen tietyllä alueella, koska se saattaa suonittaa vaan, niin kuin se on ainoa suoni, joka suonittaa vaikka nyt jotain tiettyä aluetta. Niin. Ja siis jos niin miettii, että vaikka ihan meidän klassikko nämä Sepel-valtimot, niin ei ne mitään ihan valtavia suonia ole, mutta niillä on aika iso merkitys hengessä pysymisen kannalta. Niin, ja sitten semmoinen niinku, toinen knoppihan on siellä lonkan rakenteessa, ja menee se yksinkertainen verisuoni, että mikä sitten saattaa niinku, jos se menee, jostain niin syystä vaikka lapsella mennä, niin, niinku, jostain syystä tukkoo, ei vedä, pyöritä, niin sitten se menee nekroosiin, tulee se inhottava viheliäisvaiva sinne. Niin mutta olisi kyllä kovin kiva, mä itse arvostan managerointiin, niin tommonen olisi kyllä ihan pätevä ratkaisu. Toi kyllä silleen, mikä toi vihreä kaapeli on? One question, what's the green one? Imusuoni, eikö se ole imusuoni? Se imu, okei. Joo, mutta siis huikeet on silleen, että sä niinku palkkasit joku kesähessu, te puhutte eri kieltä, sitten se tuli ja laittoi tuolle kuntoon, sitten ihmettä, että miksi poltavassa kuoli. Nippusiteillä. Yes, I worked on it. I made it good. Sä silleen, okei. Let's go. Textbook I studied for 8 years. Täydellinen soboton anatomiakuva, lihaksikkaat. Redefined erilliset lihakset. My first patient. Tämä on Mike Kowalski from behind. Tämä on biggest lie of medicine. Totta. Sä opettelet niillä, tiedäks, Adoniksilla ja täydellisillä anatomisilla oppikirjamalleilla. Olisi sitten niin kuin anatomiaa, IV-kanylin laittoa. Niin totta.
palpoit jotain, tiedätkö, rakennetta, sit sulla tulee se eka oikea potilas, sit sä oot vaan silleen, kuka väänstää niinku vaikeusasteita ne Tappii. niinku hardcoreen, niin. Jep. Mike Kowalski. Mike Kowalski. Okei. Täällä on moni... Okei. Tässä on siittiöt taistelemassa syntymästä tai siitä, että he tulee psykoottiin ja selviää henkiin, niin hedelmöittyminen. Tuossa edessä on You, the Clown, ja taakse jää joku baseball star, genius, actor, president, Nobel Prize winning entrepreneur. Mutta miksi se Doctor on tuolla sivulla? Mä en ymmärrä. Selitä mulle tää. How is this supposed to work? En mä tiedä. Niin se ei ollut niinku tuossa kisassa mukana vai? En mä tiedä. Mutta siis tää on silleen havainnollistava kuva, että kaikki on hyvä muistaa, että kaikista sun niinku huonoista valinnoista huolimatta siitä, kun niinku välillä saatat olla pettynyt itteestä. Silleen pitää muistaa, että sä oot joskus ollut ensimmäinen. Sä oot ollut niinku se vaihtoehtoinen tilanne on se, että sä olet ainoa. Se kuulostaa hirveältä. Ouch. Mutta hyvin epätodennäköistä. Niin. Mut joo. Että sä olet se ainoa, niin. Mutta se on kyllä ihan käsittämätön ihme, että ylipäätään kukaan on täällä, niin kun sitä rupeaa yhtään pureskelemaan. Tai sitten, että sitä yhdestä psykootista rupeaa muodostumaan sitten ihmisen alku ja lopulta vielä ehkä jokseenkin valmiita mieslapsia tai aikuisia ihmisiä. Funtsi Kristian, tuossa on ensimmäinen kuva susta. Oh man. First here. The best angles. Toisaalta huuliväri on onneksi vähän rauhoittunut. Ei paljon. Sä et syntynyt myöskään tuollaisella punaisella tukalla, mutta en olisi kyllä ihmetellyt. Pitää päivittäin väriä, että se on tämän väristä. What's wrong with this? Okay, where do we start? Tää on kyllä... Mikä toi putki niinku sairaalassa? En mä tiedä, onko se niinku olevinaan joku... Imuri? B-pappi? C-pappi? Joka on teipattu sen hyi. Mua oksettaa toi ajatus, että on tolleen letku tungettu. No ja sitten teipi. What the heck? Toi on muuten, onko toi Rachel McAdams? Toi on vielä ihan oikea näyttelijä. Ei vitsi. Nyt on kyllä budjetista leikattu niinku vääristä paikoista lääkärin näkökulmasta. Se on totta. Ja mun mielestä toi white balance on kanssa aika pielessä tuossa koko huoneessa. Että niinku ihan kuvauksellisestikin toi on vähän silleen Kiva softlightti kasvoille, ja tommonen yksi practical taustalle, mutta ei toi näytä sairaalahuoneelta. Mutta miten kuin vaikeet se on silleen, sä teet jotain, on se nyt sairaalasarja tai kohtaus, mikä liittyy sairaalaan tai tälleen, niin kuin vaikeet se on niin kuin selvittää se ihan pieni määrä, että mistä se koostuu se. Mun mielestä se on parasta. Onko sä nähnyt se, kun niillä on EKG-lätkät kaikki 5 laitettu silleen yhteen ranteeseen tai forearmiin? Jossain sarjassa oli kanssa. Mutta se on vaan tehokasta. Se on vaan tehokasta. Monta rajakytkentää. Tämä ei ole bipolaari eikä unipolaari, tämä on niinku tetra, eikö mikä, hexa, kvintti, whatever. Mut joo, en tiedä mikä letku. Toi näyttää imurilta. Mä en tiedä, onko se imuri vai puhalli vai joku se on. Joo. Ehkä se on iso pilli, ehkä se juo Kool-Aidia. En tiedä. Niin. Huolestuttava tilanne. Okei, tässä on joku doktor jotain, nimet on peitetty. Facebook-ryhmä, niin täällä on shared her first post. Can anemia cause headache? Mutta väärin kirjoitettuna. Toi yes, on headache. Yes, if the cause of anemia cannot be figured out. Oh. That's actually true. Silloin kun se on tuolla tavalla, niin mä soitan Hemalle ja sitten sanoo mulle, että figure it out. Ootko yrittänyt edes itse? Niin, ootko sä edes yrittänyt? Niin. Mutta ihan totta, anemia voi kyllä aiheuttaa paljon päänkipua, kun pohtii, että mikä on syy, kun se ei olekaan aina ihan suoraviivasta. Kristian, kuinka usein sun anemian diagnoosi on määrittämätön anemia? No se on se alkutyödiagnoosi ennen kuin sulla on enempää tietoa, mutta valitettavasti välillä. Mutta sitten usein on onneksi myös viisaita kollegoita, joilta voi kysyä. Välillä. Niin. Se on kyllä sen aina siinä hetkessä, sit, kun se selvittää, niin muistaa ja ajattelee, että nyt mä sitten seuraava kerran, kun tulee vastaan, mutta sitten sit sulla on joku sekoittava tilanne taas se, että sulla on joku potilas, jolla on vaikka aktiivisena syöpä ja sitten raudan puutetta ei ole, ferritiini on erinomainen tai jopa plussalla ja sitten
ei vuotoanemia, vuoto-oireita missään, ja sitten sä yrität miettiä, että mitenköhän tämä nyt sitten, mistä on kyse? Näitä on niin paljon, puhumattakaan niistä, mitkä hematologeja niin kiinnostaa, ne kaikki hemolyyttiset ja ne on kyllä monimutkaisia. luidinpohjaiset ja kepasa. Mutta toi on kyllä totta. Mä allekirjoitan. Mä en tiedä, onko tämä niin hauskaa, mutta anemia se voi aiheuttaa kyllä hedecheä. Anemia aiheuttaa kyllä hedecheä, mutta se voi kyllä aiheuttaa myös niinku potilaallekin kyllä hedecheä. Mutta... No siis kyllä, ja siis innoittava vaiva. Mä lainaan tuota termiä, hedeche tästä lähtien. Totta. How's the hedeche doing? Se on päänsäryn alatyyppi. Se on, kun sä et keksi, mistä se johtuu, se on päänsärky, niin siitä aiheutuva hedeche päänsärky. and shoulders. Mutta onko se hedeche and leche? Seuraava. Another day without needing the use of Henderson-Hasselbalch equation. Monke. Oh my god. Monke tupakalla. Henderson-Hasselbalch, sehän on joku, se on kemian joku, onko se puskuriliuosten kaava? Silleen väliin, mutta siis se on joku tämmöinen, että se pitää hakkaa jossain lukiokemmassa. Siis, tämä on niin kuin pääsykokeissa piti. Please, jos mä oon nyt väärässä, niin sit siis puskuriliuoksen pH-arvon arvioimiseen. Emäs happo puskuri kaava. My. En ole kyllä tarvinnut, pakko sanoa, että en ole tarvinnut. Wow. Et toi kyllä sille istuu, mä tykkään, että tuossa on toi Bigfootti röökillä. Kattelee vuoristoa. Jep. Nice. Jep. Toi on hyvä fiilis. Toi on. Mutta toisaalta toi kyllä pätee paikkansa, että tuohon voi laittaa aika monta muutakin asiaa. Suurimman osan ehkä asioista, mitä on joskus pääsykokeeseenkin esimerkiksi hakannut tai päntänyt. Jep. Mut siis tää on niinku hyvä semmoinen muistutus itsellekin, että kuinka paljon ikään kuin semmoista niin tärkeää siinä hetkessä asiaa niinku koittaa pänttää ja miettiä, että on relevanttia, sit aika näyttää. Niin ja siis myös se, että omalla tavalla tulee välillä tietoiseksi siitä, että on ehtinyt unohtaa paljon enemmän kuin mitä edes on joskus muistanut, tai että se on jotenkin absurdi määrä, mitä on ehtinyt jo unohtaa asioita, mitä on ehkä joskus muistanut. Käypä muuten tänään käyttämässä Henderson-Hasselbalchia. Olisi muuten ihan pätevä joku kodinkonemerkkikin, tai joku teksti. Ei kun Hasselblad on se sairaan kallis kameramerkki, jolla saa kilpailee sille hirvittävän isoja megapikselimääriä valokuvia. All right. No ei ole kyllä tullut käytettyä, mennä seuraavaan. Okei, tässä on nyt EKG, joku tämmöinen Lifeback 35, System Error. Your 7-day trial ended. Please upgrade to premium to access defibrillator mode. Hey, one day, I'm telling you. Hei, huikeeta vielä, että defibrillator on kirjoitettu väärin. No, koska te hardcores. Mutta on hyvä, että tuolla on vielä tuommoinen kammiovärinä taustalla. Siellä on kammiovärinä. Se on 146, että nyt pitäisi iskeä, mutta en mä tiedä, johdotkin on kyllä irti, että sen puolelle. Mutta en siis yllättyisi tässä subscription-pohjaisessa nykymaailmassa, missä on, että deffatkin on subipohjaisia. Pay to live, bro. Pay to win. Pay to win. Pay to live. Joo. Se olisi kyllä surullista. Tai sitten, että sulla on joku, tiedätkö 3 chargea viikossa, sitten se unlock premium. Niin, pitää just laittaa kolikkoa sinne. Klink. 125 joulee. Gacha. Niin, tai silleen, että kuinka monta joulea haluat tänään iskeä. Mennäänkö suoraan 200, maksaksa sen vai kokeileksä eka 150 ja sitten se ei ehkä riitä. Sitten pitää taas laittaa tokeneja sisään. Kling, kling, kling. Irti potilaasta. Big Pharma's first Adderall meeting. Method for children. Ouch. No. Silleen, ettei kukaan. Siis technically. Amfetamiinijohdannaisia. Niin, amfetamiinijohdannainen, mutta siis... Ja sitten mihinkään pääse. Eikä nyt puhuta kuitenkaan niin kuin... ei puhuta nyt metamfetamiinista tässä yhteydessä. Ja sen vaikutus on erilainen ihmisillä, tai niin kirjallisuus sanoo, että ketkä kärsii ADHDsta, että sen pitäisi ikään kuin auttaa keskittyä, rauhoittaa, ei stimuloida tai vilkastuttaa, mutta toi on kyllä hassusti... Hyvin muotoiltu meemi. Niin. Mä ymmärrän, kun näihin liittyy vielä sitä Big Pharma, tiedätkö, salaliittohommaa ja silleen, että nyt vaan kaikista niistä ei... Totta. Tai ja siis on se on niinku ajan henki on silloin niin toisen maailmansodan aikana tai ehkä sen jälkeenkin lääkekaapista löytyi kylpyhuoneesta pervitiiniä ja jaksaa hiihtää.
jaksaa hiihtää. Kaikennäköisiä muita tämmöisiä vahvempia opiaatteja löytynyt. Että... Kaiken näköistä. Niin. Mutta hei, it's not a drug when it's called Adderall. Suomessa ei kyllä Adderall, Suomessa ne on eri nimellä, mutta... Kyllä. Mutta joo, all right. Credit card declines. The therapist. Jump. Okay, this is getting dark. Okei. Tolla ilmeellä vielä. Ja sitten on hyvä, kun toi, jos tota sarjaa on katsonut. It's not real, ei nyt ketään niinku oikeasti Mutta toi hahmo, Mut toi kun on on katsonut sitä sarjaa, kun katsonut tota sarjaa. The Boys. Niin toi on kyllä ihan hullu toi kapteeni. Tai en tiedä, mikä se nimi oli siinä jaksossa. Homelander. Joo. Niin tolla ilmeellä kyllä toi meemi on hyvin muotoiltu, mutta jenkkisysteemi on kyllä vähän silleen, että pay to live. Jep. Mä en haluaisi uskoa, että Suomessa psykiatria on ihan noin barbaarista. Tai sitten hei, me ei lähestytä tätä väärästä näkökulmasta. Ehkä toi on trampoliinilla. Me vaan niinku oletettiin, että... Niin, en tiedä. Siinä on patja taas. Me oletettiin niin, että on korkealta. Tai sitten vaan katsotaan toimintakykyä, että kuinka hyvä vauhditon loikkaa. Niin, se voi olla, että katsotaan, että niin. Ehkä se olikin fyssari. Tämä on physiotherapist. Se on silleen jump, niin kuin, että nyt polvet on kunnossa. Niin. Posin kautta. Hei, it's the mindset. Me vaan projisoitiin meidän omia ennakkoluuloita. Se voi olla. The dentist. Okei, tässä on veristä vääntöä. Se lankaa siihen halkaankaan. Niin. You're bleeding because you don't floss. Ok. Toi kyllä. Tykkää tosta, että se vetää alakuvaa, kun se vetää niinku ylätaljaa tuossa askelikyykyssä. Ojentajat kuntoon. Ei, mutta siis tuolta se tuntuu. Ja siis musta tuntuu, että toisen palaute välillä on, että... Oh no. Että sun pitää vaan hammaslangata. Että sä et ole muistanut hammaslankaa. Niin, ja sitten se on taas veristä hommaa, jos sitä et tehnyt hetkeä. Säännöllisesti pitää langata. Oi voi. Itse kukin. Jep. Nyt me tarvittaisiin joku hammaslääkärimielipide, onko tämä accurate? Onko se oikeasti tälleen? Niin. Joona, kerro meille. Jep. Mä oon siis ollut kyllä tuossa tuolissa noin päin. Mä oon kyllä ollut sanottu ok. Ok. 2 hammasta ja verta vuotava leuka. Patient has any vague symptom. ER doc. So you have chosen. Zofran. Onko tämä nyt, Suomessa se olisi kylläkin kefuroksiimi, mutta siis mikä tämä Zofran nyt on? Tämä on taas jenkkinimi. Onko se pahoinvointilääke? Se taitaa olla, ondansetroni, pahoinvointilääke. Joo. Mutta Suomessa se on kyllä se on veriviljely kertaa 2 totaalit, eli siis kuinka paljon nestettä. Ettei se vaan ole kefuroksiimi 1,5 grammaa 3. Joo. Pahoinvointilääke. Toi on kyllä. That's accurate. Joo. You shall pass gas. Gandalf. What? Okei. Directed by Peter Jackson. Okei, niille, jotka ei kattonut, niin tässä oli alternative version of mitä tapahtui, kun Mithrandil kohtas Balrogin in Khazak Doom. Wow. You shall pass gas. 180 käännös ja laava farttia. Tuliko se audio läpi? Mä en kuulu audioa. Oh my god. Noille, mutta... Me voidaan laittaa postista tähän se klippi audiokaan. Ehkä. Oh my god. Dear lord. Okay. AI-generaatiossa on hyvätkin puolet näköjään. Jep. Ihan hassuja. Siinä ei kyllä ollut mitään lääketieteellistä sinänsä. Tai en mä tiedä, siis ummetuksen... Pass gas, niin. Niin, ummetuksen purku tai tämmöisen niinku... ulostamisvaikeuden laukaisu vaikka lyksillä, peräruiskeella. Meitä Gandalfin peräruiske nyt sattuu olemaan tommonen joku taikasana. Niin. Sitä you shall pass gas. Niin. All right. Ne taisi olla siinä ne meemit. Niitä olisi varmaan kyllä hirveästi lisää, mutta Dogelle ei nyt ehkä enempää ole tähän väliin tarjota. Mutta Doge pitää lähteä takaisin etsimään. Jep, siis no on kyllä siis, mä rakastan itse niin kuin tarpeeksi hyviä meemejä. Ne toimii formaattina kyllä hyvin semmoisissa, että sit kun se on oikea paikka, oikea aika, niin sit se meemin arvo nousee kamalasti. Se ei tarvitse olla niinku standalone hyvä, mutta jos sä saat vaan oikein kuvan tai ilmeen johonkin ryhmächattiin oikeaan hetkeen, niin se mun mielestä tarkemmin avaa sitä tilanteen kokonaiskuvaa, kuin 1000 sanaa ja ikin voisi. absurdiuta. Jep.
Ja absurdiutta. Tilannekomiikkaa. Tilannekomiikka muutenkin on parasta, vaikka se on haastava laji. Uskoiko se, Kristian, että joku päivä muuten terveydenhuollossa, vaikka se on niin kauhean vakavaa ja jäykkää, niin joku päivä se on ikään kuin sosiaalisesti hyväksyttävää, että se saattaa sanoa niin kuin, tai ilmaista olla tavalla meemeillä. Niin kuin varsinaisesti se potilastyössä. Niin, meemeillä potilastyössä. Kyllähän se, nykyään se on ihan korrektio heittää välillä kivet vaikka potilaankaan. Niin siis vanhat herrasmiehet saattaa tarjota sitä. Niin, tai tälleen, ja sitten se olisi ollut ihan niin kuin ennenkuulumatonta joskus. Parikymmentä vuotta, 30 vuotta, 40 vuotta. Niin, aikoja sitten. Niin joku päivä ne puhuu siellä, kun nykypäivän ne jonnellit. Ja sitten onko se niin kuin, että bro, sun ennuste näyttää täältä, sitten se näyttää kuin meemin, tiedätkö? Sitten se näyttää sen yhden. Vai pitääkö sulla, aina kun sä yrität pitää huomioon, niin sulla on tässä puhelimelta, että silleen joku video. Niin se joo. Kiling, kiling, kiling. Jep. Kuuntele ohjeet. Jep. Niin, en tiedä, mutta siis kyllä siis meemit on hassuja ja hauskoja. Mä en tiedä, onko ne niinku kaikille semmoinen ihan niinku sydäntä lähellä oleva juttu, mutta kyllä mä itse huomannut sen lähipiirissä, että myös semmoinen vanhempi polvi on kyllä niistä niin innostunut tälleen vähän jälkikäteen. Kyllä. No lämmennyt. Ja sitten se, mikä on niinku hyvässä pahassa hauskaa, niin ne tulee silleen niinku vähän viiveellä, niin kuin kaikessa. Just näin. Niin sitten tulee just niille, että jotka on nähnyt tämän joku videon, joka oli siis 20 vuotta internetissä. 10 vuotta sitten, 5 vuotta sitten semmoinen, tiiäks, se juttu. Mutta sitten sun pitää olla vaan silleen, niinku, katsoo vaan enemmän silleen, että I'm proud. Niin. I've seen this meme. Katkaisee sen sydämen. Jep. Ouch. Mut joo. Se on kyllä. Mutta hei, ehkä sanalopuru pitää taas aktivoitua. Meillä oli joskus back in the days, ihan alkuvaiheessa meidän Instagram-tili. Niin oli. Niin se oli lähinnä vaan huonoja meemejä, itseironisia meemejä, niin ehkä me pitää rupea tekemään omia sanalopurku. Joo, meemigame. Meme game, back in the game. Let us know, jos kiinnostaa kuulla sanalopurku-tuotoksia meemin muodossa. Meemit on siis arjen suola. Se on just näin. Sillä jaksaa elämässä paremmin, kun on meemejä ja hyvä huumori. Mutta tiedätkö, mikä muu auttaa jaksamiseen, Ossi? Mä luulen, että hyvä musiikki. Jassanella on välilehdelle. Dr. Banger! Vielä Dr. Bangerin aika. Ossi, anna meille joku bangeribiisi. Le Banger. No mähän annan vielä. Katas olisiko tää niinku raskaampaa vaihteeksi? Okei. Meillä on vähän ollut semmoista niinku ihan niinku tosi raskasta. Ja nyt kun mä sanon tosi raskas, niin sit siellä on joku yksi semmoinen, että tää on meillä muutama poppia. Tää on aika poppia tää. Mutta se on suhteellista aina, keneltä kysytään, että onko kyseessä raskasta vai raskasta musiikkia. Tai itse asiassa mä otan takaisinpäin. Mä katson tätä mun listaa näistä niin viimeksi kuunnelluista. Ja mä otan kevyttä. Mä otan itse asiassa klassikon. Ei ole hirveän niin kuin tunnettu bändi nimeltään, mutta moni varmaan tunnistaa jo tämän biisin. Se on tämmöinen kuin The Beloved, se artisti. Ja se on Sweet Harmony. Ja kyllä sä tiedät heti sen biisin, kun se lähtee soimaan. Mutta se itse asiassa, se tuli lenkillä Spotify Shuffles vastaan. Sitten mä muistin, että tämmöinenkin niinku bro, yrititkö sä nyt insertaa tähän se, että mä oon käynyt by the way lenkillä silleen sivulauseessa? Aika smooth, pakko myöntää. Kävin postilaatikolla ja kävin postilaatikolla. Meemidogin ulkoilutus. Ja sitten tuli tää Sweet Harmony. Sun pitää niinku heti tolleen Debbie Downaa. Ei tässä mitään, pitää itse asiassa lopettaa tää nauhoitus. Mä oon menossa tästä lenkille. Jep. Niin. Mulla on tässä juoksukengät jo jalassa, että mites sulla? Jep. Ai kuinka? Meet vaan noin lyhyen lenkin. Jep, pistäkää Sweet Harmony. Tulee, se on yllättävän pistäkää se catchy. kuunteluun ja pistäkää Sanalopurku seurantaa Spotifyssa tai missä ikinä kuuntelettekaan, oli se sitten tubessa ja myöskin Instagramissa, koska sinne saattaa jossain kohtaa taas ilmestyä Sanalopurku meemejä. Itse asiassa, jos teillä tulee vastaan jotain hassua, saa muuten jakaa hyviä meemejä. Niin jakakaa sinne. Me otetaan ne kyllä talteen ja me voidaan ehkä sitten Sanalopurku Dogelle ne toimittaa. Kyllä, tai siis Sanalopurku Dogelle ylläpitää. Sieltä on tullut joskus jotain ihan hassua. Ja kiitos muutenkin niistä kaikista viesteistä, mitä on tullut niin kuin toistaiseksi. We appreciate Keep them coming. Nähdään ensi viikolla. Kiitos ja anteeksi. Kiitos ja anteeksi. Bye. Bye.